jatketaan miehet niin vuorisaarnaa, niin kuin puhe on, niin me käydään Matteus 5, 6 ja 7 läpi ja katsotaan sitten mitä. Sitä sen jälkeen, eli viime kerralla päätimme rukoukseen ja. Eli jos me jaamme vuorisaarnaa, niin tämä kuuluu siihen opetukseen, missä Jeesus puhuu oikeasta Jumalan palveluksesta ja se vielä jatkuu sitten paastoamisella, joka on meidän ajalle aika lailla vieras ajatus, mutta joka kuuluu hengellisiin, voisi sanoa tällaisiin hengellisiin harjoitteisiin. Perinteisesti on aina liitetty yhteen kaksi asiaa, rukous ja paasto. Ja paastostakin Jeesus sanoo aivan samalla lailla kuin vähän rukouksestakin, että ja kun paastoatte, älkää olko synkän näköisiä niin kuin ulkokullatut, sillä he tekevät kasvonsa surkeiksi, että ihmiset näkisivät heidän paastoavan. Totisesti minä sanon teille, he ovat saaneet palkkansa. Vaan kun sinä paastoat, niin voitele pääsi ja pese kasvosi, etteivät paastoamistasi näkisi ihmiset, vaan sinun isäsi, joka on salassa, ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Eli jonkun sanan kuitenkin haluan paastosta meille puhua ja haastaa, siis että meidän aika, joka on tällaista mukavuuden haluista, niin en tiedä, onko teistä kukaan harjoittanut paastoa, siis hengellisessä mielessä, siinä mielessä, että siis tämä on hengellinen harjoite, eli tarkoittaa sitä, että niin kuin Jonkki Tso esimerkiksi käyttää sellaista, ja myöskin Watchman Nee aikoinaan, että jokin asia tuli niin raskaaksi Jumalan edessä sydämelle, että se saattoi viedä ruokahalun ja vei ruokahalun. Ja tällöin ihminen asettui niin kuin Jumalan miehet, Raamatustahan me löydetään todella Jeesus, joka paastosi 40 päivää, me löydetään sieltä kuningatar Ester ja muut juutalaiset, jotka paastosivat 3 päivää. Me löydetään Joonan kirjasta Niiniven pakanakansa, joka julisti paaston. Eläimetkin paastosivat. Eli se on ihan raamatullinen asia. Ja nimenomaan täytyy muistaa, että se tavoite on siis kristillisessä mielessä ja kristinuskossa, niin se on hengellinen. Ei siis paastota sen tähden, että sovittaisi viime kesän uimapukuun. Ja tämänkin on vienyt siis meiltä ainakin naissukupuoleen nähden, niin nythän keväällä on jo näkynyt, takia kun nämä naisten lehtiä enää luen, muistan sen, kun kävin vielä parturissa, nyt kun ei tarvitse käydä enää, niin siellä tuli joskus selailtua, kun odotteli leikkuulle siihen pukille pääsyä, niin selattua naisten lehtiä, niin muistan vaan, että siellä oli tällaisia, nämä kylpylät mainosti, että pääsee 100 markalla tai 200 markalla, kun se oli markkaa aikaa silloin, kun mä joudun tukkaan niin vielä leikkuuttaa, niin porkkana mehulle jonnekin, eli paastoamaan. Tavoitehan on ollut se vaan sitten, että oltaisiin niin kuin hyvässä kuosissa, kun alkaa rantakausi. Mutta Raamatussa paasto tulee juuri siitä, että siis joku hengellinen tarve, joko siis se, että mä koen itsessäni sen, että Jumalan tulisi minua muuttaa, tai mun pitäisi saada joku muutos hengellisessä elämässä jossakin asiassa, niin jos me olemme lähellä Jumalaa, niin saattaa käydä näin todella, että ruokahalu menee. Ja se palautuu sitten, kun tämä asia saadaan niin kuin voittoon. Mutta voidaan myöskin ihan päättää se, että joko yksilöinä tai sitten ihan yhteisöllinenkin paasto, me voidaan päättää se, että me paastoamme, me hiljennämme itsemme paastoon jonkun asian takia, jotta me saavutettaisiin, niin kuin joku on rohkeasti väittänyt näin, että pysyviä tuloksia hengellisessä maailmassa saadaan vain rukouksen ja paaston avulla. Ja se on voimakkaasti sanottu, mutta siinä on melkomoinen haaste. Eli me voidaan niin kuin yksilönä tai uskon yhteisönä niin sopia, että me paastoamme esimerkiksi 3 päivää. Raamattuhan tuntee koko siis ajallisesti 3 päivän, 7 päivän, 2 viikon ja sitten jopa 40 päivän paaston. Ja
Voisi sanoa näin, että terve ihminen voi olla ilman ruokaa, ihan ilman riskiä, niin 3 päivää huoletta. Mutta kun Raamattu tuntee siis koko paaston, jopa sellaisen paaston, että pidättäydytään sekä ruuasta että juomasta, niin juomatta ihminen, niin jos 3 päivää on ilman nestettä, niin se alkaa olla aika riskirajoilla. Ja sen tähden, niin jos sulla on lääkitystä, verenpainelääkitystä, mitä tahansa, niin silloin paastoaminen, niin kannattaa koko paastoaminen, niin siis pidättäytyminen ruuasta esimerkiksi koko päivän, tai jos on verensokerin kanssa ongelmia, niin kannattaa konsultoida lääkintöhenkilökuntaa. Mutta Raamattu tuntee myöskin puolipaaston, ja siinä mielessä, että pidättäydytään esimerkiksi 1 ateriasta tai 2 ateriasta päivässä, syödään esimerkiksi vain aamiainen ja jätetään ne muut väliin, eli on useita tapoja paastota. Mutta ihan käytännön ohjeena sitten, että jos me esimerkiksi sovittaisiin, että me paastotaan 3 päivää siten, että me ollaan vesipaastolla, niin siihen 3 päivän paastoon siihen pitää valmistautua, laskeutua 3 päivää. Eli jos me sovitaan niin, että ensi viikon loppuna aloitamme vaikkapa perjantaina paasto, niin se ei ala sillä tavalla, että sitten torstai-iltana päätetään, että kun ollaan 3 päivää syömättä, niin ladataan oikein raskas pihvi sitten tässä torstai-iltana, että jaksetaan se 3 päivää paastota, ei niin vaan laskeudutaan siihen. Eli pienennetään ruokamäärää ja jätetään kahvi pois pikkuhiljaa ja niin edelleen. Ja samaten sitten kun se loppuu se 3 päivän paasto, niin sitten siitä noustaan 3 päivää. Eli jos on 3 päivää syömättä, niin ei kannata tosissaan sitten aloittaa sitä ruokailua siten, että menee ja syö pippuripihvin valkosipulin perunolla ensimmäiseksi ateriaksi. Se tietää varmasti vähän mahavaivoja, vaan pikkuhiljaa sitten myöskin palataan normaaliin elämään. Ja nimenomaan, että sitä ei pitäisi sitten näyttää ihmisille, vaan Jumalan edessä sitoutua siihen. Paasto on mahtava asia, olen sen itse kokeillut silloin, kun olen terve ollut, niin 3 päivän kuluttua varsinkin, kun nälän tunne, siis paastossahan on se on sen tähden hengellinen, se on hyvä. Siinä ihminen, sen tarkoitus on myöskin, että me opetellaan kontrolloimaan omia mielihalujamme ja tämän ruumiin, eli lihan kotkotuksia. Mutta tänä päivänähän me ei syödä sen takia, että meillä olisi nälkä. Me eletään kulttuurissa, että me syödään sen tähden, että meille ei tulisi nälkä. Olisi hyvä joskus kokeilla sitä, että miltä se nälkä tuntuu. Nimittäin mitä nälkäisempänä, kun oikein nälkäisenä menet ruokapöytään, niin ruoka maistuu paljon paremmalta. Ja siinä mielessä siis tämä meidän aika, niin tällaiset hengelliset harjoitteet, niin kuin että määrätietoisesti päätetään esimerkiksi uskon yhteisönä, että me rukoillaan joku asia. Me rukoilemme ja paastoamme jonkun asian voittoon. Ja nämä on aika lailla vieraita haasteita. Tällaisia ei heitetä enää seurakunnassa, että hei, me kuulutamme paaston sen tähden, että me saadaan joku asia voittoon. Me kuulutamme rukous- ja paastopäivät sen tähden, että me halutaan esimerkiksi herätys seurakuntaan. Uskovat, mehän tarvitaan herätystä, ei maailman herätystä tarvitse, maailma tarvitsee pelastuksen. Me uskovat, meidän täytyisi, jos ei me herätä, niin maailma ei pelastu. Ja sen tähden niin olisi hyvä niin kuin harkita. Ja täälläkin yhteisönä, siis jos teillä on, ja kun tämä on haasteellinen yhteisö, kun täällä väki vaihtuu ja tullaan rososista taustoista, niin täälläkin olisi hyvä, joskus jos tuntuu siltä, että jossakin oikein niin kuin Pietari kirjoittaa siitä, että me ollaan niin kuin hengellisiä kiviä siinä rakennuksessa, niin on joskus, siis hengelliset kivet kun hioo toisiaan, niin se ei ole semmoinen kivilouhimotunnelma. Mut meillä niin kuin ihmissuhteissa on joskus niin kuin me oltaisiin kivilouhimossa, että todella ottaa kipeätä, kun niitä särmiä hiotaan. Ihan mä jätän teillekin harkittavaksi, että kyllä täälläkin on siis hengellisiä tavoitteita. Sellaisia, joissa voisi ainakin pieni yhteisö
taikka ihan sinä yksin, ei sun tarvitse kuuluttaakaan sitä kenellekään. Sä Jumalan edessä saa vaan päätet, että jotta joku asia saataisiin hyvään hengelliseen lopputulokseen, niin sä sitoudut Jumalan edessä, että mä paastoon jonkun aikaa ja rukoilen. Se on hyvä. Mutta tää riittäköön tästä, mutta niin muistutan vaan, että Raamattu tuntee rukouksen ja paaston nimenomaan voimakkaana hengellisenä yhdistelmänä saada hengellinen lopputulos aikaan omassa elämässä. Niin kuin mä sanoin, että se kammiorukous, mistä Jeesus puhuu, että mene kammioosi, niin siellä kun me opitaan Jumalaa tuntemaan, niin Jumalan tuntemisen kautta me alamme todella tuntemaan vasta itseämmekin. Että mitä me sieltä sisältä ollaan. Ja silloin kun me tiedetään, että minkälaisia niin kun, likatunkijoita tässä ollaan, niin myöskin tulee tarve rukoilla Jumalaa todella, että Jumala, mä tarvin sinun apuasi, että edes pikkuisen muuttuisin. Voisin tulla hieman vähemmän itse rakkaaksi, hieman vähemmän itse keskeiseksi, hieman tämä ylpeys murenisi ja voisin olla aidommin läsnä esimerkiksi todella. Niin mä huomaan, että mä tarvin Jumalan apua, mutta se ei tapahdu siinä, että on vaan tuota yhteisrukouksessa, vaan siellä kammiossa, missä mä tietoisesti asetun Jumalan eteen, hänen sanansa ja henkensä tutkittavaksi. Ja tämä sanahan paljastaa todella mulle, minkälainen mä olen. Voisin kaverikin kertoa, mutta voi olla sitten, että siinä ne reaktiot on toisenlaisia kuin pyhän Jumalan edessä kahden kesken ollen. Ja silloin tulee myöskin, jos tulee sisältä se tarve, niin mä huomaankin, että kauhistus. Musta on tällaisia piirteitä vielä, niin voikin tullakin tarve todella, että se tulee niin painoksi mulle, että Jumala, mä haluan muuttua, niin voi olla, että menee ruokahalu, kun näkee, Jumala näyttää, minkälainen mä oon. Ja mä sanon Jumalalle, että nyt tähän asiaan täytyy saada pikkusen parannus. No näistä Jumalan palvelusasioista sitten Jeesus kääntyy, ja muistetaan, tämä on siis vuorisana, tämä on Jeesuksen puhetta, ja huomataan se, että kun me epäillään joskus, että minkälainen, ja että minkälainen persoona ja onko Jeesus sitten ollut todella olemassa. Huomataan, että Jeesus on todella niin merkittävä, jos me ajatellaan, että mistä löydät henkilön, joka on puhumalla muuttanut maailmaa niin paljon kuin Jeesus. Siis hänen puheensa, hänen opetuksensa, niin mistä löydät henkilön? Kyllä meillä on maan punaista kirjaa ja kaikkea tämmöistä, mutta ei voi verrata lainkaan siihen, mitä siis voidaan sanoa, että Jeesus teki sen puhumalla. Ja tänäkin päivänä siis hänen sanansa vielä tänäänkin muuttaa meitä, on muuttanut, pelastanut meidät. Kannattaa vähän niin kuin miettiä, että siis minkälainen henkilö meille vuorisaarnassa puhuu. Sitten kun hän kääntyy nimenomaan käsittelemään näitä jokapäiväisiä asioita hyvin voimakkaasti ja meidän ajallemme ajankohtaista tekstiä, siis tälle kulttuurille, missä me edetään, tälle ajalle, missä me edetään. Älkää kootko itsellenne aarteita maan päälle, missä koija ruoste raiskaa ja missä varkaat murtautuvat sisään ja varastavat, vaan kootkaa itsellenne aarteita taivaaseen, missä ei koi eikä ruoste raiskaa ja missä eivät varkaat murtaudu sisään eivätkä varasta. Sillä missä sinun aarteesi on, siellä on myös sinun sydämesi. Silmä on ruumiin lamppu, jos siis silmäsi on terve, niin koko sinun ruumiisi on valaistu. Mutta jos silmäsi on viallinen, niin koko ruumiisi on pimeä. Jos siis se valo, joka sinussa on, on pimeyttä, kuinka suuri onkaan pimeys. Ei kukaan voi palvella kahta herraa, sillä hän on joko tätä vihaava ja toista rakastava, taikka tähän liittyvä ja toista halveksiva, ette voi palvella Jumalaa ja mammonaa. Ja huomatkaa nyt siis, että tässä tämä silmä ja tämä rikkaus, niin ne on siis samassa asiayhteydessä mainittu. Viitekehys on ihan sama. Ja hyvin voimakasta tekstiä siis nimenomaan, että kun me edetään, eittämättä meistä jokainen myöntää sen, että niin me edetään maailmassa, jossa nimenomaan mammonaa palvellaan ja palvotaan.
lainsäädäntökin esimerkiksi Suomessa, jos katsotaan näin, niin tämä mammonan palvonta on tehty niinkin mahdollisesti, että jopa kaupat on sunnuntaisin auki jo. Ja mitä se muuta on kuin, että siis palvotaan mammonaa? Nimittäin sitähän tämä kuluttaminen ja kulutusyhteiskunnassa oleminen ja eläminen on. Meille sanotaan paradoksaalisesti, että mitä enemmän ostat, niin sitä enemmän säästät, kun meitä kehotetaan ja vedetään sinne marketteihin. Niin on niin iso alennusmyynti, että kun oikein paljon ostat nyt, niin enemmän säästät. Ja mammonahan tätä pyörittää, tätä maailmaa. Ja meille Jeesus sanoo sen, että siis älkää tehkö näin, koska ette voi tehdä sitä. Mammonahan on yhtä kuin raha. Ja hämmästyttävää on, että siis kun me luetaan Jeesuksen opetuksia, niin nimenomaan Jeesus varoittaa kolmesta asiasta erityisesti. Ja yksi niistä on siihen rikkauden viettelys, eli mammona. Toinen on ulkokultaisuus, eli farisealaisuus, niin kuin tässä aikaisemminkin, älkää tehkö siis farisealaista ulkokultaisuudesta. Ja kolmas on haureus. Nämä kolme asiaa löytyy tuolta Jeesuksen opetuksesta ihan keskeisesti, joista hän varoittaa. Ja meidän ajallemme oikein niin kuin tällaista ajankohtaista tekstiä. Eli siis, onko meidän silmä niin pimeä, että me ei nähdä todella sitä, että kuinka paljon tämä mammona meitä pyörittää? Jos näin on, niin Jeesus sanoi aika voimakkaasti, että jos siis tämä valo, joka meissä me väitetään, että on valo, niin jos tämä valo onkin pimeyttä, niin kuinka suuri on pimeys? Vai nähdäänkö me todella se, että missä ajassa me niin kuin tässä mielessä edetään ja mihin se meidän sydämemme on kiintynyt? No rahastahan on tietysti, niin kuin mä sanoisin, että rahaston aina kun puhuu, on puhumassa, niin toisen metsäähän on helppo myydä. Niin kuin sanotaan, mutta pistää sitten käytäntöön niin kuin itsessä. No, voisi sanoa näinkin, että jonkun verran kokemusta siitäkin on, mutta olkoon se nyt siellä sitten taustalla. Eli tiedän sen, mistä on luopunut ja mitä on taakseni jättänyt. Ja tehnyt sen vapaaehtoisesti. Ja voin sanoa, että niin ei kaduta yhtään, nimittäin elämän on saanut paljon rikkaamman kuin sen, että mä olisin lähtenyt juokseen virkaputkessa ja virkaurassa, niin mä oon saanut paljon paljon rikkaamman elämän kuin koskaan olisin itse itselleni voinut suunnitella. Ja siihen rikkaaseen elämään kuuluu sitten jopa sairauskin. Tänä päivänä ymmärrän sekin, että sekin on niin kuin Jumalan ekstra, jota en ole suunnitellut elämän, enkä olisi halunnut, mutta joka kuitenkin, siis se ei ole fraasia enää, kun sitä on 8 vuotta taistellut sitä ajatusta vastaan, niin pikkuhiljaa alkaa ymmärtää, että heitä onkin rikkaus. Jumala opettaa siis senkin kautta, vaikeuksienkin kautta, sellaisten asioiden kautta, ja tahtoen nimenomaan irrottaa siis tästä ajallisesta, joka kuitenkin päättyy kerran. Tämä on kannattaa niin kuin miettiä, että missä aarteesi on, siellä on myös sinun sydämesi. Eli mitä arvostat? Eli me niin helposti sanotaan, okei, me tunnustetaan, että Jeesus, sä oot meidän pelastaja. Sä oot vapahtaja. Sä oot antanut synnit anteeksi. Mutta onko Jeesus meidän Herramme? Onko hän Herra? Niin kuin siellä Harmaa puhuisissa, kun sanottiin, että Herra Majuri tai Herra Kapteeni. Kun Herra Majuri käski Herra kapteenia, niin ei ollut kuin yksi vaihtoehto. Totella. Pistää kantapäät yhteen ja kädet housun saimalla. Ei voinut panna nyrkkiä tuonne selän taakse ja kättä nyrkkiin, kun harmitti. Vaan piti olla housun saimalla ja sanoi, että kyllä, Herra Majuri. Kun hän oli yläpuolellani oleva Herra. Ja kun me sanomme, että Jeesus, sä oot Herra, niin otetaanko me silloin todella, että kun tämä Herra, siis Herrojen Herra, Jeesus puhuu meille, niin sanommeko, että kyllä Herra. Nämä on semmoisia asioita, että tämä koskee tätä elämää. Ja mitä me voidaan sitten sinne taivaaseen koota?
niin koska ei Jeesus ole kiinnostunut meidän euroista, vaan tämäkin paljastaa tämä teksti sen, että hän nimenomaan on kiinnostunut meidän sydämemme tilasta. Ja varoittaa siis siitä, että rikkauden viettelys on todella niin kuin siellä kylvällä vertauksessa, niin yksi maaperä oli se, jossa ne ohdakkeet kasvoi, niin siinä oli tämän maailman huoli ja rikkauden viettelys piti sen siemenen hedelmättömänä, joka ohdakkeiden sekaan putosi. Ja nämä kulkee siis rinnakkain. Ihminen, joka elää slummeissa, siis kun maailman onnellisimmat ihmiset elää slummeissa, niin heille ei ole rahahuolia. Mutta ajatelkaa, tämän maailman rikkaita, joiden elämä on todella, siis se aarre on siellä New Yorkin pörssissä tai jossain muissa Nokian osakkeissa, niin tunne muutamia sellaisia, niin tiedättekö, miten he huolehtii siis. Heillä on koko ajan joko kännykän kautta yhteys sinne pörssiosakkeisiin, ne näkee kuinka arvot menee, niin ne koko elämä on sitä, että ne seuraa sitä, että hetkinen, onko nyt otollinen hetki myydä vai ostaa. Ja sydän pamppailee siinä, että hetkinen, mitä nyt jos toi katla alkaakin Islannissa purkautua, niin mitä se vaikuttaa pörssiyhtiöön. Eli heillä on murheita, heillä menee jopa yöuni sen takia, tarvitaan nukahtamispillereitä, että kun New Yorkissa kello kilahtaa, niin pörssit on syöksymässä alas, niin niitä pelottaa herätä huomiseen päivään. Ja tämä on sitä, että siis jos sinne kiintyy ihmisen sydän, ja se vie helposti mennessään, jos niinku sitä lähtee tavoittelemaan, niin kuin Paavali kirjoittaa, että siis ei Raamattu sano, että raha sinällään on synti, mutta se rahan himo, rikkauden viettelys. Olla täällä ajassa rikas, tai sitten olla ei merkkaa sitä, siis ajallisesti paljon rahaa ei automaattisesti tarkoita sitä, että olet hengellisesti rikas. Ja elät hengellisesti tyydyttävää elämää. Niin kuin. Ja kahdella tiellä et voi kulkea. Muistetaan sekin. Jos lähdet kahta tietä kulkee, niin siinä vaiheessa viimeistään, kun vedät toinen jalka lähtee toista, niin kun spakaatissa oot, jos niin notkea oot, niin siihen loppuu kulku. Sitten et pääse enää oikein eteenpäin, siinä spakaatissa on vaikea liikkua. Ja sitten menee tie alta pois jo, niin kun ne vaan eroaa toisistaan, niin et voi kulkea. Ja takaisinpäin tuleminen on aina hirveän vaikea. Niin parempi olisi niin kuin vaan kulkea sillä tiellä, jossa palvellaan elävää Jumalaa. Ja sitä tätä seuraa sitten siis tämä näin, että ette voi, sen tähden huomataan asiayhteys, että voi palvella Jumalaa ja mammonaa, sen tähden minä sanon teille, älkää murehtiko hengestänne, mitä söisitte tai mitä joisitte, älkääkä ruumiistanne, mitä päälle ne pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Eli juuri tässä yhteydessä, jos me palvelemme koko sydämisesti Jumalaa, niin Jumala, tämä Jumala-yhteys, sen tulisi vaikuttaa meissä tätä huolettomuutta. Oikeaa hengellistä huolettomuutta, jossa meillä olisi kyky, siitähän me haaveilemme jokainen, että meillä olisi kyky elää tätä hetkeä ihan täysillä, eiks niin? Että oltaisiin tässä niin kuin 100-prosenttisesti, eikä siinä huomisessa, taikka jo toukokuussa. Ja tämä on siinä mielessä oikein pirullista aikaa jopa tällain hengellisessä rekryytissä, jos sanotaan näin, että meikäläinen edustaa sitä, että almanakkaa tupataan täyttämään jo siellä, että se on siis marraskuussa, joulukuussa tänä vuonna on jo joitakin sovittuja tilaisuuksia. Jotkut soittelee, että voitko tulla silloin ja sopisiko silloin. Ja nyt tämän päivän saarnamiehet joutuu sanoa, Paavali sanoi, että pyhä henki esti. Tämän päivän saarnamiehet sanoi, että almanakka estää. Ollaan tämmöisestä. Eli siis hengellisessäkin elämässä, no totta kai suunnitella saa, mutta että me lyödään niin kuin lukkoon
sata varmasti niitä asioita, mistä me ei mitään tiedetä, eli huomista päivää koski. Ja sekin on semmoinen, se tuo murhetta siitä, että hetkinen, kuinka ehdin, ehdinkö valmistautua, jaksanko, olenko terve. Ja me siis murehditaan niin monista asioista, joihin me ei periaatteessa voida edes vaikuttaa. Niin kuin esimerkiksi huomiseen päivään. Ei me tiedetä kukaan, että herätäänkö huomenna aamuna. Ihan niin kuin se lennokas evankelista julisti herätyskokouksessa, että ei tiennyt sekään mies, joka lähti eilen iltana kokouksesta parannusta tekemättä pois, että hän heräisi tänä aamuna kuolleena. Eihän se näin mene. Me ei todella tiedetä, että ja me ei herätä kuolleena, siis kuolleena ei herätä enää vuotelta pois, vaan parannusta. Jumalalla on vain esimerkiksi tämä hetki, Jumalan almanakas, on tämä päivä. Tänä päivänä, jos kuulet hänen äänensä, niin tee parannus. Ja saatanan suurin valhe on se, että tee se huomenna. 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 Kunnes sitä huomista meillä ei enää ole. Ja sen tähden tämä, se rukous, että Jumala, anna meille viisas sydän, anna minulle viisas sydän, että mä osaisin laskea päiväni oikein. Se on hengellistä viisautta. Ja hengellistä viisautta on myöskin tämä oikea. Siis tässä on meille todella haaste meille huolten murtamille ja taakottamille ihmisille tänä päivänä. Katsokaa taivaan lintuja. Eivät ne kylvä, eivätkä leikkaa, eivätkä koko aittoihin. Teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Ettekö te ole paljon suurempi arvoiset kuin ne? Ja kuka teistä voi murehtimisellaan lisätä ikäänsä kyynäräänkään vertaa? Ettu päivääkään et voi siis, vaikka kuinka murehtisit, niin et lisää ikäänsä. Päinvastoin tänä päivänä sanotaan. Murehtiminen, niin se lyhentää ihmisen ikää. Ja siinä mielessä siis kuka, no sitten näistä linnuista on joku, kun mehän ollaan tällaisia mestareita, niin näistä linnuistahan on jokainen, että siis huolehtiiko Jumala todella linnuista, että kun varpusistakin Suomessa 40% talvipakkasissa kuolee, niin missä se Jumalan huolehtiminen silloin on? Niin siihen on vastaus se, että se tarkoittaa siis tässä, kun Jeesus puhuu linnuista ja vertaa meitä, että Jumala on läsnä jokaisen varpusenkin kuolemassa. Meistä on sanottu, että hius karvakaan sinun päästäsi ei putoa, ettei Jumala sitä tietäisi. Ja tämä ainakin kadjupäätä tämä lohduttaa suuresti. Tämä on ollut Jumalan silmäteränä niin monta kertaa, kun niitä hiuksia on tippunut päästä pois. Se vaan kertoo siis siitä, että kuinka kiinnostunut ja tärkeä, ensinnäkin kuinka kiinnostunut Jumala on sinusta, siis ihmisestä ja sinun elämästäsi. Ja kuinka merkittävä sä oot Jumalalle. Ja se on, sitä kannattaa myöskin niin kuin ihan rauhassa istua, nyt varsinkin kun täälläkin tämä keväinen luonto herää, niin siellä on hyvä istuskella ja pohdiskella, katsoa Jumalan luomaa luontoa, ja miettiä sitten omaa asemaansa nimenomaan, että mikä asema sulla Kristuksessa on mahdollista saada ja mahdollista, sulla on mahdollista olla Kristuksessa Jumalan edessä todella näin merkittävä. Eli siis huolet pois, ja tämä on tietysti helppo sanoa, että elettäisiin tätä päivää, kun ne huolet painaa, että kuinka meikäläinenkin joskus ajattelee jo, että pääseeköhän sitä eläkkeelle, siis 3 vuoden päästä jossain semmoista asioista, joista ei kannata syyttää niin kuin murehtia aina. Joskus vaan herää sitten, no riittääköhän se eläke kerta kaikki. Vai pitääkö myydä mökki alta pois ja muuttaa pienempää, että selviäisi. Vai tuleeko musta todella siis EVP, eli elää vaimon palkalla. Ja niin edelleen. Ja nämä on semmoisia asioita, joista ainakin meikäläinen joutuu kun ravistaan itteensä irti, että hei, älä murehdi, pyri elämään ainakin tätä päivää, kun et huomista tiedä. Tämä MS-tauti on jonkun verran auttanut siinä, kun tämä on niin arvaamaton. Eli silloin alkuvaiheessa opetti, että tänään mä kävelen, mutta huomenna voi olla, etten kävelekään.
Sitten tämä tauti on ainakin opettanut, että pikkusen on jotain oppinut, että ei kannattaisi niin hirveästi huomisesta murehtia. Kun en tosissaan voi tämän sairaudenkaan puolelta taata sitä, että kun huomenna ajattelen, että lähtisin taas aamu lenkille niin kuin tänään koiran kanssa, että kykenenkö sen tekee. Se on mulle niin kuin kiitosaihe joka aamu, kun että mä pääsen huomaan, että hetkinen, ei tarvitse kävelykeppiä ottaa sitä makuuhuoneen nurkasta. Tai itse asiassa ei se siinä enää olekaan. Mutta se oli siinä. Se ei ole, mä en muistakaan enää, mihin mä olisin jemmannut. No sekin on jo, enkä, no, nyt mä sitten rupeen, kun mä täältä mä rupeen muistelemaan sitä, kun mä menen kotiin, niin mä kaivan sen edes. Ei olisi pitänyt sanoa tätä. Tai se oli osa sitä huolettomuutta, että mä jemmasin sen kepin jonnekin. Ja nyt kun mä muistin sen, niin se on ihan varma, mä oon sen luontoinen, että kun mä menen täältä kotiin illalla, niin mä varmaan kaivan sen, että missä se keppi on. Voi, no. No mä kerron sitten, että teinkö mä niin, mutta mä koitan taistella sitä vastaan, että mä en tekisi. Mutta itseeni tuntia, niin mä oon sata varma, että joudun teille ensi tiistaina tunnustamaan, että kyllä mä katoin, että missä se keppi on. Katsotaan nyt, kun rukoikaa mun puolesta, että mä huolettomuus jatkuisi niin, että mä en tsekkaisi, mihin mä oon sen kävelykepin jemmannut. Mä nyt sitä nimittäin muista, ja nyt se jäi kyllä sitten varmaan tonne päähän, ja taas on hiuksia huomenna lähellä. Ja mitä te murehditte vaatteista? Katsokaa kedon kukkia, kuinka ne kasvavat, eivät ne tee työtä, eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei Salomo kaikessa loistossa on ollut niin vaatetettu kuin yksi niistä. Jos siis Jumala näin vaatettaa kedon ruohon, joka tänään kasvaa ja huomenna uuniin heitetään, eikö paljoa ennemmin teitä te vähäuskoiset? Ja tässähän Jeesus antaa meille niin kuin vapautta hieman, eikö niin? Ei sanokaan sitä, että teidän pitää olla uskossa niin kauhean vahvat, vaan te vähäuskoiset. Eli saamme ollakin heikkoja Kristuksen edessä ja Jumalan edessä. Ja silti turvata siihen, että ihmetellä nyt, kun ne kukat tuosta puhkee, tuolla oli jo sinivuokkoja tulossa, ne puhkeaa sieltä, niin se on Jumalan tekoa. Sieltä ne vaan tulee, ja ne on kauniita, ne on vaatetettuja. Ja nyt tämä vertaus sitten siihen, että hyvänen aika, eikö Jumala pitäisi sinusta, minusta, meistä huolta? Ei Kristus. Suoranaisesti hän siis ennalleen asettaminen on tapahtunut. Jeesus kuoli ristillä mahdollistakseen sen, että sinä ja minä ja me yhdessä voimme olla esteettä yhteydessä kaikkeuden luojaan, Jumalaan, Isään, kaikki valtiaaseen. Ihan turvallisesti. Häneen, joka saa luonnossa kevään aikaa ja elämä voittaa siellä. Niin annettaisiin sitä hengen, elämän ja huolettomuuden voittaa meissäkin, vaikka me olemmekin vähän uskoisia. Älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme tai mitä me juomme, tai millä me itsemme vaatetamme. Sillä tätä kaikkea, ja nyt tulee voimakas vertaus, tätä kaikkea pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää teidän kaikkea tätä tarvitsevan. Eli jälleen tulee se, että ei niin kuin maailman ihmiset. Jumala haluaisi, että me terveellä tavalla eroaisimme näistä, jotka palvovat mammonaa, jotka murehtivat huomisesta, jotka murehtivat siitä, että mitenkä tässä pärjätään ja niin edelleen. Että me erottuisimme siitä positiivisessa mielessä, olisimme positiivisessa mielessä erilaisia. Huolettomia, että meidät tunnettaisiin siitä, että hei, me kuljetaan hymyssä suin, vaikka minkälaiset kosmiset tai nuo vulkaaniset pölypilvet tuossa olisi pään päällä. Mä leikkisesti sanoin tässä, että mehän voitaisiin tehdä nyt niin, että pannaan häkäpärstä päähän ja otetaan kyltit ja lähdetään marskille käveleen, että tuomiot tulee, tehkää parannus. Tästähän kristityt tunnetaan. Että me synkkänä mennään, se pannaan oikein niin kuin niin kaasunaamari päälle ja tuomion kyltti, tuomiot tulee. Mutta meillähän on hyvä sanoma kerrottavana. Ei pelon sanomaa, vaan toivon sanoma. Kristus tulee takaisin. Jumalan valtakunta koittaa. Vaikka siihen kuuluukin nämä, mutta meillähän ei nämä, meitä nämä tuomiot. Kristus, mehän uskomme siihen, että Kristus on kantanut tuomion meidän puolestamme, eikö niin? Ei meidän tarvitse häntä odottaa pelolla ja vavisten takaisin.
jos me teemme niin kuin Vuorisaarna sanoo, emme käänny mammonan palvojaksi, emme ala liiaksi murehtia siitä, että mitä tämä elämä tuo tullessaan. Eli emme keskity, siis meidän elämän voimamme ja se hengellinen voima, jonka Jumala on antanut, ei siis keskity siihen, että mistä me elantoa saisimme, vaan että sen keskipisteenä olisi niin kuin Paavali sanoi, että älkää mistään murehtiko, vaan kaikki tuokaa kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Niin mitä tapahtuu? Mikä on se lupaus siinä? Jumalan rauha. Niin, on. Vallitseva teidän sydämenne Kristuksessa Jeesuksessa. Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi. Eli siis kun me kannamme rukouksessa Jumalalle kaikki kiitoksen kanssa tiettäväksi, niin Jumala haluaa tehdä sen ihmeen, että se ei kiinnitykään enää siihen, mitä me rukoilemme, vaan keskipisteeksi kaiken keskellä nouseekin Kristus. Tapahtuu jälleen niin kuin sellainen hengellinen ihme, että hetkinen, vaikka näitä murheita ja huolta on, mistä saadaan? Voidaan elää sellaisessa tilanteessa, että mitään ei ole. Ollaan niin kuin se leskivaimo siellä, että ei ole öljyä sen verran on, että saa itsensä niin kuin ruumiin voideltua. Eli on niin kuin tässä mielessä dead end. Ollaan kadun päätepisteessä. Ja kun nämä viedään Jumalalle uskossa tiettäväksi, niin tuleekin yhtäkkiä sellainen oivallus, hetkinen, keskipisteessä onkin Kristus, joka on kaiken täyttänyt. Ja murheet vaan otetaan pois. Ei se sovi meidän tähän järjelliseen maailmaamme, mutta siis hengellinen todellisuus on juuri tällaista. Ja tämä vaatii siis kaikki heittäkää, kaikki murheenne Kristuksen päälle. Sitä vaan tähän Jeesus on ollut, että me saadaan kaikki murheemme heittää hänelle. Koska Jumala tietää ihan tasan tarkkaan, mitä me tarvitaan. Me luullaan, että me tarvittaisiin. Mä oon Jumalalle purrannut monta kertaa, että mäkin tarvisin yhtä ja toista. En mä tarvitsisi niinkään välttämättä itselleni, mutta mä oon Jumalalle tänäkin aamuna, mä huomasin, että mä juttelin taas sitä, että hetkinen, että kyllä mä tarvisin nyt Jumala ihan itse asiassa, mä tarvisin jostakin niin kuin rahaa sitä varten, että mä voitais Ugandassa tehdä jotakin. Et järkkää nyt Jumala jostakin ylimääräistä, kun mä sitä Tuusulan väylän ylämäkeen koiran kanssa kulin, niin mä sanoin Jumalalle ihan, että jostakin, ja siinä laulu komeasti, kun aurinko paistoi kuuden jälkeen sinne koivikkoon, niin laulurastaa tai mustarasta, sen tiedä kumpi oli, kun ei jäänyt katselemaan, mutta komeasti vihelsi. Ja mä juttelin Jumalalle niin kuin tosissaan näin, että niin mistä nyt, että jostakin järjestänyt äkkiä. Et kun siellä myrskyt riehuu ja mä tietäisin, että en mä itselleni pyydä, mutta niin järkkää nyt jostakin Jumala euroja, että saadaan apua sinne Ugandaan. Ja no Jumala tietää näinkin tarpeet, mutta siis niin tietysti en mä tiedä sitten näkeekö Jumala näin, että ok, jos yhtäkkiä niin sais vaikka unessa sen ensi lauantain lottorivin, niin ei se miettinen oiskaan semmonen, että se niitä sinne panis, vaan siitä tulisikin tää, että se kääntyisi mammonan palvojaksi. Ja tää ei ole kuitenkaan Jumalan tapa, ei ole koskaan ollut niin kuin hengellisessä kentässä näitä tarpeita täyttää siten, että uskovat olisi ruvennut saamaan lottovoittoja. Vaan Jumalalla on joku toinen tie aina ollut, ja ne tulee vaan pienistä puroista, no ne summat tullut, millä on Intiakin Vanveikylää ja näin. Tosi murheiden keskellä, en tiedä sitä. Mutta sitten tässä on tämä salaisuus, johon tämä loppuu sitten. Niin siis, vaan etsikää ensin, siis tärkeysjärjestys, etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Älkää siis murehtiko huomista päivästä, sillä huominen päivä pitää murheen itsessään. Riittää kullekin päivälle oma vaivansa. Siis järjestys onkin, tässä on valtava lupaus. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa. Niin kaikki tämä teille annetaan. Ja nyt mä oon paljon miettinyt sitä, että siis ensinnäkin, tämähän on tuttu Raamatun lause, mutta ensinnäkin, niin jos ei me tiedetä ja sisäistetä, että mikä Jumalan valtakunta on ja missä se on, jos ei se konkretisoidu meille, niin eihän me tiedä, että se etsiäkään.
Siis enhän mä, jos me sanotaan, että lähdetään miehet suunnistaan, että meillä on suunnistuskilpailu. Ja mä annan teille kartat, josta puuttuu ykkösrasti. Ja mä sanon, että lähtekää sitä ykköstä nyt ettiin sitten, niin te sanotte, että hei, tämä ei ole mitään järkeä. Jos et sä tiedä, missä se rasti on, niin tässä voi lähteä etsiin sitä. Ja ihan samalla tavalla meillä on monta tällaista käsitettä, niin kuin Jumalan valtakunta, niin mä sanon, että etsitään sitä, mutta niin se on meille määrittämättä, että mistä se on ja missä se on ja mitä se on. Ja jos ei me sitä tehdä, niin eihän me voida sitä etsiäkään. Ja mitä se sitten lyhyesti voisi sanoa, että Jeesus on sanonut, että Jumalan valtakunta ei tule näkyvästi. Että voitaisiin sanoa, että se on täällä taikka täällä. Näinhän Jeesus vastaa, kun häntä kysytään, että ette voi sanoa, että se olisi täällä, täällä. Vaan Jumalan valtakunta on sisäisesti teissä. Ja nyt voisi sanoa näin, että siis osaltaan tämä tarkoittaa juuri sitä, että kun tämä pannaan oikeaan asiayhteyteen, tähän loppuu nyt tämä opetus, ja tämä alkaa sillä siis sillä rukouksella. Eli siis tuntea Jumalaa. Jumala on sisäisesti meissä. Ei tarkoita kuitenkaan sitä, että me olisimme Jumala. Mutta uudesti syntymisessä, siis siinä hengen elämässä, jonka Jumala on sinulle antanut, niin kappale Jumalan valtakuntaa on sinun sisälläsi. Ja se Jumalan tunteminen siis, joka käy käsi kädessä sen kanssa, että sinä alat tuntea myöskin itseäsi, niin se on niin kuin keskeistä tässä hengen elämässä. Koska nimenomaan se muuttaa sitten sitä, että hei, kun me nähdään, todella niin kuin mä jo aikaisemmin hieman viittasin siihen, että kun mä näen, että mä olen ahne, itserakas, ja mä tiedostan nämä tarpeet, että ne ei kuulu Jumalan valtakuntaan. Ne sotii kaikkea tätä vastaan, esimerkiksi mun itserakkauteni, ahneuteni. Niin silloin mulle tulee se, että mä alan etsiä sitä Jumalan valtakuntaa niin, että mä sanon todella Jumalalle, että hei, tätä vähemmäksi. Siis mun tulee tässä mielessä kasvaa alaspäin, että se mun itserakkauteni, ahneuteni, haluni saada yhä enemmän jotakin, siis lisää. Sitähän ahneus on. Eli köyhäkin ihminen voi olla ahne ja kapitalisti, koska ahneus on sitä, että vähän lisää. Ja vaikka olisikin vähän, niin saada vähän lisää. Ja ne Jumalan normit on sitä, että jos sulla on kaksi paitaa kaapissa, ja tiedät, että joku on ilman, niin anna se toinenkin pois. Mutta kun me ajatellaan, nyt kevät tulee niin, että no olisi, vielä pitäisi pari paitaa saada. Ja kukaan ei kysykään enää tosissaan, että no tarvinko mä todella niitä. Vaan pidetään ihan luonnolliset vähän lisää. Yhdet farkut lisää. Et voitaisiin sanoa, että no, on mulla parempikin takki, mutta se on paikattavana. Ja nämä on sellaisia asioita siis, että jota kannattaa, kun tämä propaganda, siis tämä vastapropaganda on se, että meillä on oikeus tähän. Meillä on oikeus saada sitä ja tätä ja tätä. Me pitää ihan, mutta kun mitä Raamattu sanoo? Luovu oikeuksistasi. Sitähän vuorisaarna on. Ja jos Jeesus on Herra, niin tämä on Jeesuksen opetuspuhetta. Eli Jumalan valtakunta ei olekaan siis, silloin kun me kasvettaisiin siihen, että todella se näkymätön todellisuus, siis Jumalan läsnäolo, hänen valtakuntansa, olisi meidän kaiken keskipiste. Ja tulisi yhä tärkeämmäksi, niin sitä vähemmälle arvolle jää se, mitä me syömme, mitä me juomme, minkälaiset huonekalut meillä on ja periaatteessa minkälaiset vaatteet. Me jätettäisiin sekin Jumalan käteen. Mä oon elämässäni kokenut tässä, siis kun on saarnamiehenä ollut, niin totta kai siis siinä on. Mutta oon kokenut sitäkin, että on ollut seurakuntalainen, joka kyllästyi siihen, että kun mulla oli aina vaan sama puku päällä. Ja hän lykkäsi kerran mulle pukurahat ja sanoi, että osta itsellesi pukupaita, jos ei tää riitä siihen, että saat siihen solmioon ja niin hän antaa lisää tuon lasku, niin hän antaa sen. Eikä mun tarvinnut niinku huolehtia sitä. Mä sitä selvä, kun tää tuli sieltä, niin ok, näinhän se sitten on.
ettei mun tarvitse rittipuku päällä olla aina sama saarnaamassa. Yksi seurakuntalainen tajusi sen ilmeisesti. Ja musta se on ihan niin kuin vielä kuosissaan oleva rittipuku. Mutta kuitenkin. Eli siis tässä on se haaste meille. Siis sitä se Jumalan valtakunnan etsiminen on. Tosiasiasta löydämmekö sen arvomaailman, minkä Jeesus täällä meille antaa ja apostolit, Uusi testamentti. Onko se totta meille? Se on haaste. Ja se on sitä Jumalan valtakunnan etsimistä. Ja nyt kun me huomataan, niin siihen liittyy silloin tämä rukous ja paasto, koska mä tajuan, että mä oon kaukana niistä ihanteista. Ja valtavan paljon kasvun varaa. Vielä todella, että siis, niin kuin Paavali sanoi, että se näkymätön on minulle todellisempi kuin tämä näkyväinen. Mä oon kaukana siitä. Kumminkin, kun se näkymätön maailmakin on olemassa, ja se on todellisempi ja voimallisempi rakkaan kuin tämä näkyväinen. Koska tämä näkyväinen katoaa, mutta se näkymätön kestää ihan kaikkea. Ja se tulee kerran meille näkyväksi. Silloin, kun tämä usko vaihtuu näkemiseen. Ja tässä on jo ainakin pieni ohje siis Jumalan valtakunnan etsimiseen, mitä se olisi. Sitten jälleen tämä päättyy siihen, että siis tälle päivälle riittää oma murheensa. Jos huominen tulee, niin silloin ihan omansa taas kannettavalle. Niin ei murehdita huomisesta. Vaan ollaan, pyritään siis tietoiset. Ja tämähän on valtava pois oppimisen paikka. Eikö sokki? Kun meille on sanottu, siis munkin sukupolvelle on sanottu muun muassa näin, että pitää säästää pahan päivän varalle. Esimerkiksi. Se on sellainen sääntö, että pahan päivän varalla. Minkä takia mä säästäisin, kun mä tiedän, tuleeko sitä? No pahoja päiviähän tulee tietysti, mutta niin onko se nyt ja tämä maailma sitten, niin vaan tyytyä siihen. Siellä on hyvä ohje myöskin se, joka on erittäin vaikea, kun teillä on elatus ja vaatteet, niin tyytykää siihen. Paavali oli niin pitkälle, että mä oon oppinut oloihini tyytymään, mä osaan elää köyhyydessä, osaan elää rikkaudessa. Eli Paavali tunsi niin paljon itseensä, että häntä ei olisi hetka ottanut yhtään se, vaikka olisi lottovoitto tullutkin. Vaikka ei Paavalilla lotto ollut, mutta jos otetaan näin, että mutta jos meikäläinen lottoisi, ja nyt mä jostain lööpistä näin, että ensi lauantaina on taas kuulemma aika iso potti jaossa, niin mä tasan tarkkaan tiedän sen, että jos mä lottoisin ja mä voittasin ja mä katsoisin lauantaina TV:stä, että jaaha, ei tullut kuin 1-7 oikein ja mä näkisin, että se on meikäläisen mahdollisessa lapussa, niin mä tiedän yhden asian tasan tarkkaan. Yöunet lauantai-sunnuntain välisenä yönä meikäläinen ei ainakaan nukkuisi. Ja sen takia mä en lotto ja sen takia Jumala ei mulle koskaan lottovoittoa anna. Jumala haluaa, että mä nukkuisin joka yö ihan levollisesti. Koska mä veikkaan, että se ei mä nukkuisi maanantai välisenäkään yönä. Ja sen tähden niin jätetään ne, mutta siis mä tunnen itten ja mä puhun vaan itselleni ja sen takia mä lottoon, koska jos sieltä sattuisi semmoinen tulee, niin hyvänä aika mulla olisi humeetti sekaisin. Mutta se siis, että opittaisi tämä, se ei ole mesitsi se lotto, vaan se on se, että me ei murehdittaisi. Ja me tiedettäisiin, että missä se Jumalan valtakunta, ja sitten ei tarvitse sen kauempaa lähteä, siis, kun se on sisäisesti sinussa. Ja sieltä sen esiin kaivaminen ja etsiminen, niin se on niin kuin siellä tuhlaajapoika kertomuksessa, se alkaa monesti siitä, että menee itseensä. Hän meni itseensä. Ja se, joku sanoo, että se pisin matka maailmassa on mennä itseensä. Moni kiertää ja moni juoksee, niin kuin röllipeikko juoksee itseensä pakoon, eikä saa itseensä koskaan kiinni. Ja sen tähden se Jumalan valtakunnan etsiminenkin siis se alkaa siitä, että mennä monesti vaan itseensä uskovanakin vielä, vaikka olisi kuinka monta kymmentä vuotta ollut Herran tiellä, niin todella siirtyä pois, että se Herra pääsisi vaikuttamaan sen, että mä voin mennä itseeni sinne niin syvälle, siis kipukynnyksestä ohi.
antaa Jumalan sanan ja hengen näyttää, minkälaista tekoa mä lopultakin viimeisessä pelissä oon. Ja löytää itsensä siitä, että tänäänkin täytyy tehdä parannusta. Vielä on paljon kasvunvaraa.